Mitä kylälle tänä päivänä kuuluu? Lyhyesti voi sanoa, että oikein hyvä. Meillä on alkamassa iso projekti yhteistyössä Voisalmen osakaskunnan kanssa, nimittäin tuon Rykiniemen virkistysalueen kehittäminen, jossa tarkoitus on laavua, ehostaa huomattavasti paremmin toimivaksi. Veneluiska on tarkoitus uusia sellaiseksi, että sieltä todellakin voidaan veneet nostaa ja laskea tavallisella henkilöautolla. Sekä muutoinkin sitä aluetta sitten ehostaa kaikkien teidän kyläläisten, lomalaisten, kuntalaisten ja kaikkien muiden kalastajien ja niin poispäin käyttöön. Semmoinen vielä informaatio-uutinen. Niin kuin tiedätte, meillä on hyvä tenniskenttä. Ja tarkoitus on, että 27. kello 14 alkaa siellä pidetään Tiemassaari Open-turnaus. Elikkä ottakaahan osaa kilpailuin, haastakaa naapurinikin pelaamaan ja toivon mukaan sitten saataisiin kyljenkin välinen turnaus sieltä käyntiin. Mutta siellä on yhteystiedot löytyy tenniskentän aidasta sekä myös sieltä meidän kotisivulta. Ja tarpeen vaatiessa ottakaa hihasta kiinni minua, niin minä kerron teille vielä sitten tarkempia ohjeita siitä asiasta. Pois lähtiessä, vaikka nyt juhlan aluillaan, niin tuossa peräkärrissä, tuossa on perinteisesti kuusen taimia, jotka tällä kertaa on UPM lahjoittanut. Siellä on jokaiselle yksi kuusen taimi. Et ottakaa niitä, kun lähdette kotiin. Tässä vaiheessa minä haluan kiittää talkooväkeä, tätä pientä, mutta pippurista talkooväkeä, joka on aikaan saanut tämänkin juhlan. Eli näissä merkeissä oikein hyvää iltaa teille kaikille. Toivottavasti viihdytte. Ja jos sataa, niin ei se haittaa mitään. Se varmaan kuivaa myös aikanaan se vesi. Vielä kerran tervetuloa. No joo, ohjelma jatkuu, ystävät hyvät, ja joka ikinen kerta kesäjuhliin kuuluu erilainen musiikki. Musiikkia kaikkeen makuun, voisiko näin sanoa, ja tähänkin olemme pyrkineet panostamaan, ja nyt laitetaan tämä musiikkiasia oikein ja laulut todenteolla liikkeelle, ja poikkeuksellisesti tämänkin tilaisuuden tai tämän hetken käynnistää kyläpäällikkö Ilpo Vellonen, joten ole hyvä ja kerro seuraavasta esiintyjä. Ja sen jälkeen hän on kajauttanut komean laulun ja voitte kuvitella, että siellä kalahallissa, missä on hyvä kaiku, niin on mahtava juttu. Ja mä silloin sanoin nyt viimeksi siellä, että sinut on kiinnitetty meidän kesäjuhlille laulamaan. Tämä mies on Mätitalon edustaja ja täällä tänään, eli Ilkka Rissanen, ole hyvä ja tule lavalle. Iso tahtoni mun ampui salin juoksuun, mutta illoin tyttöin suu maistui kun vaan paistoi kuu. Silloin suudella voi sata kielen laulu soi.
toivottaa seuraavaksi tervetulleeksi tänne Rantasalmen kunnan tervehdyksen tuomaan valtuuston puheenjohtaja Esa Lappalainen. Ystävät hyvät, aplodit Esa Lappalainen, ole hyvä. Kiitos Markku Juonosta. Hyvät kesäjuhlan, Tiemmässaaren kesäjuhlan juhlayleisö pienimmästä isompaan. Minulla on ilo Tuuva-Rantahammen kunnan tervehdys tähän kesäjuhlaan, jolla on näin pitkät perinteet, 32 toinen kerta. On uskomaton, että tämmöinen henki elää tällä kylällä ja ennen kaikkea myös kesäasukkaat osallistuvat ja käyvät tämmöisessä juhlassa. Vietimme päivällä tuossa kirkonkylässä kesäasukaspäivää, mutta kun ei ollut Rantasalmen kokoiset, niin siellä oli paljon vähemmän väkeä kuin täällä yhden kylän kesäjuhlassa. Eli osoittaa sitä, minkälainen kyläyhteisö teillä on täällä, että lähdetään mukaan ja löytyy järjestäjiä. Siitä myös kunnan puolesta äärettömät kiitokset. Tätä vapaaehtoistoimintaa Rantasalmi on aina tarvinnut ja tulee tarvitsemaan. Ja se osoittaa sitä, että yhteisön koko ei aina ratkaise sitä, miten asiat hoidetaan, vaan se, että minkälaisia ihmisiä siellä on tekemässä niitä asioita. Kaikkeen tarvitaan aina niitä vetäjiä, ja teillä on näitä ollut. Elikkä Arne Saarinen on meille tuttu mies jo useamman kesän takaa, ja Kettunen kun soittaa, niin laadusta ei tarvitse tinkiä. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Otetaanhan tuommoinen Saimaa-aiheinen, kun tässä rannalla ollaan. Ja Ilta Saimaalla. Rannalla Saimaan näin mietiskelen, katsellen kauaksi selkille sen. Vaineiden laulu on rauhoittava, kun päivä päättyy ja yö tulla saa. Kun on ilta Saimaalla, unhoitan muun. Kaisloihin tulikin jää haveiluun. Rintaani rauhan niin tyynen mä saan. Saimaa on illalla kauneimmillaan. Hyvä. Selvä. Niin sulla on kovat meritit, tuntuu olevan, mutta yllättävän kova oli se ensimmäinen laulaja. Mulla osa sen papereista jäi tuulen mukaan käteen, mutta kyllä laulo hienosti se Ilkka. Kerta kaikkiaan me kuunnellaan, ole hyvä. Joo, oikein hyvää iltaa ja tää oikeastaan kirkasta päivää. Niin Hämälässä Seppo ja Joensuusta kotoisin. Ja on 87 vuonna voittanut Suomen mestaruuden imitoinnissa. Ja imitaattorit aina haluaa, että aina kun aloitetaan, niin kukaan ei yskis eikä rykis eikä mitään. Mutta tehkää tämmönen temppu. Jokainen laittaa käteensä tämmöiseen asentoon. Ja me on kuullut, että tällä Jorosissa ja Tiemmässaaressa niin kyläyhdistyksen ootte räväköitä ihmisiä. Mies sanoo 1, 2, 3, niin lyötte käsien yhteen hirmu nopeasti ja yhden kerran. Ootteko valmiita? Aitakka minä luvannut katuja räpsää niitä. Minä uskon, että nyt tämä pamahtaa niin paljon, niin hei, laittakaa kaikki korvat sormiin. Joo, siellä rauvahommassa eihän voi korvia laittaa sormiin, mutta pitää hirmu tarkkalla minun kanssa tässä. Ja nyt ole hyvä, Markku, ammu tuohon. Ja Mikko sanoo 1, 2, 3, sitten vasta. 1, 2, 3. Hyvät autoilijat,
Hannu Karpo laittoi tälle porukalle terveisiä. Voin kertoa, että ajeli autolla Tuupovaarassa jyrkkiä mäkiä ylös ja alas ja vaimoni kanssa ja auto särkyi yhden jyrkemmän alle ja minä sanoin vaimolle, hyppätkö rakas rattini enska työttää tämä auto ylös. Aivan ylös en jaksanut työttää, kun huusin, rakas, painatko jarrua, niin enska huilaa hieman, niin emäntä ärähti. Ihan turhaa komentelet. Mä oon painanut jarrua ihan koko matkan. Ei muuta kuin turvallista kotimatkaa teille kaikille. Terve. Ollaan siellä narikassa ja jaha, sit täytyypä sitten lähteä hakemaan itse sitä juomista. Ja Nasse sitä tykkää lapsista paljon, ainakin tehdä niitä. Nasse sitä vaihtaa mennä. Ja minä vähän kerron ensin itsestäni, minkälainen sälli täällä nyt tällä hetkellä oikein seisoo. No, minä on tosiaan Miettisen Ville ja isosta perheestä on lähtöisin. Meitä on lapsia yli 10 ja viime talven jälkeen meitä on enää 7. Ja minä olen syntynyt vuonna 1894, eli tänä päivänä olisi aika vanha kaveri vaan. Tosiaan, kouluun piti mennä siihen aikaan 6-vuotiaana. Minä kerkesin käydä kouluun vaan 3 viikkoa, kun minun isä tuli sanomaan, että kuule Ville, ei se ruoka tuu ilmatteeksi tähänkään pöytään. Ja töihin oli lähettävä. Tässä kunniakirjassa lukee Tiemassaaren vuoden kyläläinen 2013. Palkittu on vuosikaudet oma-aloitteisesti tarttunut pyyteettömästi sellaisiin kylällemme kuuluviin velvoitteisiin, jotka ovat vaatineet hoitoa tai korjausta. Oma-aloitteisuus on myös kohdistunut toisten auttamiseen, joka myös osaltaan on edesauttanut hyvän kylähengen syntymistä. Tiemassaarella 2. päivä heinäkuuta 2013 Tiemassaaren kyläyhdistys Ilpo Vellonen, Pekka Heinevä. Tervetuloa Reijo Vainiopää hakemaan tämä kunniakirja. Mennään rouva-kaupaksi. Keltainen 78. Keltainen 78. Yksi illan tyylikkäimmistä. Ainut hattu, joka ei ole lippis. Ainut hattu, joka ei ole lippis. Ja keltainen 78. Yllättävän hyvin rouva musta ja tuokiin käy värit toisiinsa. Joo, mallatkaapa siihen piruttaa mennessä. Ei toisinpäin, kato kuvaaja on tuolla. Noin, tuonne päin, kympille. Ja vilkutus siinä perään. Joo, kattokaa, kyllä on kokenut. Mutta 2 vuoden takuu on joka tapauksessa. Hyvät naiset ja herrat, kohottakaa Malja-lipulle vaaleanpunainen. Kohottakaa vaaleanpunainen ja lippu numero 97. Lippu numero 97. Siinä voittaja, oikein paljon onnea ja tämänvuotiset juhlat ovat juhlittu. Kiitokset teille, iloisiin kuulemiin ja näkemiin. Hyvää terveyttä ja voimaa teille kaikille.